Moro taas kaikille! Meikäläinen on joku, en minä tiedä. No, minä kuitenkin alan tekemään aloitusvideota. Tästä minä sain Joe Jane. Yes. 3 karkkia. No tähän on aika hyvä. Yes. Joo. On tämmösiä Pokemoneja sitten täällä sitten. Troutsi on kaikista parhain. Miten mulla on noin paljon Pokeball. Pokepalloja. Mä tahtoisin löytää Viitlen. Mä en löydä sitä, mutta Dikle on kiva. Vai oliko se Diklo? Pokedex. Voitko mennä Pokedexiin? Kiitos. Dikle. Troutsi. Yes. Mä rupesin tekemään tätä pizzaa, kun ei se sieltä itsekseen valmistu muuten. Jop. Me jotain mennyt tänään Marttilaan. Ehkä. Tämä vai oliko se tämä? Äiti! Mitä me ehkä mentiin tekemäänkään tänään Marttilaa? No kun minä kuvasin silloin video. En mä tiedä mennäänkö, mutta älä mitään paikan nimi siellä sanoo. Niin meidän pitäisi mennä Marttilaan viitlettämään. Oliko se viitlettämään äiti? Laittamaan se lure sinne kohtaan. Laittamaan lure. Ja mä kuvaan video. Juu, tää oli aloitusvideo. Sori kun tästä tuli näin pieni. Jatketaan vielä. Eli moro.